Kyllä, kyllä pojat Kutostielläkin. Riplaani Kutostieltä. Kohta olen Haukiksen rannassa, niin katsotaan sitten. Joo, Riplainossa sinkku, mutta sen saa luettu, mutta itseäni vastaa ihan punaiselle mittarille. Siitä on hyvä keli nyt, mutta Venäjällä vähän sotkee, mutta ei se nyt hirveän pahasta vielä. Ei se paskapuetta ollut sitten, että tuo vesi auttaa. Kyllä se näköjään auttaa jo. Mekin olen täältä puron varrella, kun 10 metriä tuohon puroon ja tää on tällä. Tässä on oikealla puolella vähän pian suoläntti ja tällä notko täällä tunturien välissä. Huilataan jo, kyllä. Joku vaan joskus vuosia sitten sanoi, että aina kun tulee keli, niin auto, jos uskallat, niin ajaa etupyörässä. Joku järveä tai jokeen, niin kyllä lähtee. Hallo, 9 Imatra. Reikki, Jaama, kuuleeko? 9 ja Imatrassa oli Jaama ja Pohjois-Norja meidän haamulla. Se Jaama sinut kuuli. 9 ja Imatra, Jaama kutsuu ollenkaan. Joo, 9 Imatra kuulee kyllä, Jaama. Taitaa olla Peti Kuso mun elinmän aikana. Ei muuta kuin terveisiä sinne Norjaan. Joo, Raakeri 9, mä oon Venäjällä vähän sotkella. Siellä tulee ihan 5/9 tänne Pohjois-Norjaan. Hyvin lähellä olen Mehamnin pientä kaupunkia. Mehamnin kaupungin lähellä täällä. Jäämeren rannalla. Joo, hieno homma. Näillä mennään. Terveisiä Turkiin. Joo, Ysille kiitoksia kusasti ne Imatralle, ja mutta kyllä jatkeen. Jerry Jiikit tuli desipeli. Joo, Jerry Jiikit tulee tänne desipeli. Ei ihan vähän toi keli ees on taas, mutta nyt se taas on aika hyvin kohdillaan sinne. Jos se Imatran asema kuulee, niin ota 2. Juu, Raakeri Jerry. Mullakin on Wilsonin tonni tossa, mikä tässä pakettialla on katolla. Ja 20 wattia, kohan tää piikkaa pihalle. 7 astetta lämmintä pilvetön taivas.